Morjentes! Tänään tehdään sipsejä, tollasia tapioka-sipsejä, missä toisissa makuna katkarapu ja toisissa ei oo katkarapua, mutta sit siinä on valkosipuli, suola ja kaikkea muuta. Ei mitään, laitetaan homma tulille. Kepulis jees. Eli meillä on tarvikkeena tässä näitä katkaravun makuisia sipsejä ja sitten meillä on näitä kivasti pääsiäisen värisiä muunlaisia, missä ei oo katkarapua mausteena. Kaivellaan pannu tosta vielä seinältä. Ja nää on niinkin yksinkertaiset, että pannulle lisätään öljyä ja nää friteerataan nää taikinapalaset ja sitten näistä tulee sellaisia aika isohkojakin sipsejä. Noin. Siitä ja sitten tulta. No. Noin. Siinä kuumennellaan öljy. Pyrittäisiin saamaan siitä sellaista 200 asteesta suurin piirtein. Ja sitten kun meillä on öljy 200 asteessa, niin aloitetaan tuo sipsien valmistaminen. Ja sitten näitä sipsejähän on kiva dippailla vähän johonkin sellaiseen vaikka tulisempaan tai makeampaan kastikkeeseen. Eli me tänään testaillaan Bulldogin carbonara kastikkeessa niitä. Sitten meillä on tossa sriracha chiliä. Kokeillaan sitä. Ja sitten meillä on pieni tippa vielä sweet chili soosia. Eli sitä testataan myös. Okei. Nyt alkaa vähän öljy savuamaan, niin otetaan ensiksi näitä meidän pääsiäisen värisiä laskuja ja heitellään tänne. Varoittaa vähän öljyä, että noin ne lähti kypsyyn. Niissä ei kauan mennyt. Ne on käytännössä valmiita. Niitä ei tarvitse kerätä hirveän pahasti palaamaan. Sitten mä siirrän ne tonne lautaselle paperin päälle, että noista öljy lähtee pois. Otetaan sitten tuolta noita meidän katkarapuversioita. Näistä tulee sitten vielä isompia ja ne on käytännössä tää on tosi nopeeta hommaa. Tosta. Näistä tulee sellainen oikein katkaravut haju. Noin. Ja sitten me jatketaan. Vähän on liian kuuma öljy nyt, kun nää meinaa niin nopeeta ruskastua. Näin meillä tulee pääsiäisen värisiä sipsejä. Jes, no niin, meillä alkaisi olla sipsit valmiita. Siitä lähtee vähän tonne lasten kutsuille osa, mutta maistellaan me näin. Dippaillaan pikkusen tosta sweet chiliä. Oikein hyvä. Entäs ihan raakana? Ei ollenkaan pölyä. Mites srirachan kanssa?
Toimii. Sitten mua nyt jo jännittää tuo unta. Se on tällaiselle vauvasulle aika tulista. Aika punaistakin. No ei se nyt niin sairaantuminen on. On vähän semmoista jälkipotkua on kyllä havaittavissa. Se on ehkä paras. Jes. Näin helppo oli tää kakkarapu sipsejä. Ja ei siinä. Tällaiset eväät oli tällä kertaa ja ai niin. Vaimo on pakottanut mut sanomaan, että nääkin saa muuten sitten ostettua meidän nettikaupasta aasianmakule.fi. Ei oo kotiin menemistä, jos ei muista sitä sanoa näillä videoilla. No niin, mutta ei mitään. Se on parempi tossu alla kuin taivas alla. Palataan seuraavalla videolla. Se on moro!